Hei, hei! Oletteko te koskaan miettinyt, että miksi tämmöisissä on valot? Miksi näissä on valot? Eihän näitä edes näe. Näitä valoja ei edes näe, kun sä pelaat. Joten kuulokkeisiin ei tarvitse valoja. Koska miksi tarvii? Ei näissä ole mitään järkeä näissä valoissa, jos sä et itse näe niitä. Nytkin. En mä niitä näe. En mä näe niitä. Joten kuulokkeet, valot, ihan sama onko vai ei, niin niitä ei tarvita. Olen tehnyt selväksi. Pallivaha on kiva paikka. Pallivaha on kivi. Se on